Hei, tällä videolla perustellaan makroskooppiset termodynaamiset suuret paine- ja lämpötila lähtien täysin mikroskooppisesta tarkastelusta. Kun meillä on kuva kaasusta, kokoelmana kovia palloja, jotka liikkuvat jossain astiassa ja törmäilevät astian seiniin täysin elastisesti, aiheuttavat seiniin pieniä impulsseja, törmäilevät toisiinsa elastisesti, mutta muuten liikkuvat tässä astiassa Newtonin mekaniikan lakien mukaan, niin osattaisinko me sanoa tästä mikroskooppisesta rakenteesta lähtien jotain termodynaamisista muuttujista, kuten lämpötila tai paine? Lähdetään aluksi tarkastelemaan yksittäisen molekyylin elastista törmäystä tuohon seinään. Eli meillä on molekyyli, jonka massa on m, se lähestyy seinää nopeudella vx oikealle, se törmää siihen täysin elastisesti, jolloin törmäyksen jälkeen sen nopeus on miinus vx, missä x tässä on suunta tuonne oikealle. Eli pallo saa törmäyksen aikana impulssin vasemmalle, joka on sama asia kuin pallon saama liikemäärän muutos, joka on suuruudeltaan miinus 2m kertaa vx. Ja edelleen tämän molekyylin ja seinän kontaktivuorovaikutuksen takia ja Newtonin kolmannen lain vuoksi seinän saama impulssi on täsmälleen vastakkaissuuntainen. Huomaa, että tällä pallolla tai molekyylillä voi olla myös y-suuntaista liikemäärää tai nopeutta, mutta sillä ei ole merkitystä tähän tarkasteluun, eli pallo voi myös tulla vinosti, mutta se y-suuntainen nopeus ei muutu tuossa törmäyksessä. Ja laajennutaan seuraavaksi tarkastelemaan kuution muotoista astiaa, jonka sivun pituus on L, ja joka sisältää tämän ideaalikaasun, missä nämä molekyylit törmäilee seininsä ja toisinsa. Tällä kuution muodolla ei ole sinänsä merkitystä tarkastelun kannalta, se otetaan vain kuution muotoiseksi yksinkertaisuuden vuoksi. Ja oletetaan lisäksi, että nämä atomit ei törmäile toisiinsa, vaan vain tänne astian seiniin. Tämä on hiukan huono approksimaatio, koska tyypillisesti molekyylien vapaamatka ideaalikaasussa on hyvin lyhyt mikrometrin osia, mutta se oletus siitä, että törmäyksiä keskenään ei tapahdu, ei muuta, se ei vaikuta tähän lopputulokseen. Ja tämä on hyvin yksinkertainen oletus, niin tehdään se. No sama mikä molekyyli täällä poukkoilee seinien välillä, niin se törmää aina tähän oikeanpuolimmaiseen seinään delta t-ajan välin, missä se matkustaa tuon matkan 2L, eli täällä tapahtuu törmäys, se matkustaa vastakkaiselle ja törmää taas tänne, ja se matkaa vx nopeudella, niin se törmäilee oikeanpuolimmaiseen seinään tuolla delta t:n välein. Ja näistä törmäyksistä tänne kohdistuu tähän seinään keskimääräinen voima, mikä on tämä yhden törmäyksen impulssi jaettuna sillä ajalla, kuinka tiheään se siihen seinään törmää. Ja kun sijoitetaan tähän yhden törmäyksen impulssi aiemmasta laskusta, niin saadaan tuo tulos, jolloin saadaan, että keskimääräinen paine tällä seinällä on se kokonaisvoima, mikä tähän seinään kohdistuu, eli molekyylin lukumäärä kertaa keskimääräinen voima, minkä yksi molekyyli tähän seinään aiheuttaa, jaettuna tämän pinnan pinta-alalla, eli L toisella. Mistä saadaan, että tämä paine on hiukkastiheys kertaa molekyylin massa kertaa x-suuntaisen nopeuden neliön keskiarvostus koko kaasun yli. No seuraavaksi meidän täytyy mennä pikkusen sivupolulle tässä tarkastelussa, koska jos me lasketaan nopeuden neliön keskiarvoa kaikkien hiukkasten yli, niin nopeuden neliö kullekin molekyylille on x4, y4 plus z nopeuden neliö. Eli se on suora summa. Ja kukin yksittäinen termi tässä summassa on x-suuntaisen neliön keskiarvo, y-suuntaisen neliön keskiarvo ja z-suuntaisen neliön keskiarvo. No toisaalta mikään
näistä suunnista X, Y tai Z ei ole erityisasemassa, ja senpä vuoksi me voidaan valita vaikka X-suuntaisen neliön keskiarvo ja kertoa se kolmella. Ja suuri, mitä yleensä käytetään kineettisessä kaatuteoriassa, on nopeuden neliönilinen keskiarvo, eli VRMS-arvo, root mean square-arvo, missä lasketaan nopeuden neliön keskiarvo ja otetaan siitä neliöjuuri, jolloin saadaan, että tuo neliöllisen keskiarvon neliö on kolme kertaa jonkun suunnan nopeuden neliön keskiarvo. Ja jos tämä sijoitetaan aiemmin saatuun paineen lausekkeeseen, niin saadaan tämä lopullinen paineen lauseke. Ja tämä lauseke on hyvin merkityksellinen, koska meillä täällä vasemmalla puolella on paine, eli termodynaaminen muuttuja, makroskooppinen muuttuja, ja oikealla puolella meillä on hiukkastiheys, molekyylin massa, molekyylin keskimääräinen RMS-nopeus, eli mikroskooppisia suureita, eli meillä on makroskooppinen suure, joka voidaan laskea pelkästään mikroskooppisten suureiden avulla. Ja tämä yhtälö myös pitää paikkansa, jos sitä verrataan kokeellisiin tuloksiin. Eli tämä on merkityksellinen tulos. Jos jatketaan tuota tarkastelua, niin minkä tahansa molekyylin hetkellinen kineettinen energia tuossa kaasussa, eli epsilon on puoli mv toiseen, missä v on hetkellinen nopeus. Mutta jos me lasketaan keskimääräinen kineettinen energia, niin saadaan, että se on puoli kertaa mv rms toiseen, koska me lasketaan täällä nopeuden neliön keskiarvoja yli koko kaasun molekyylien. Ja edelleen, jos sijoitetaan tämä yhtälö siihen paineen lausekkeeseen, mikä aiemmin saatiin, niin saadaan paineelle lauseke tuossa muodossa, ja edelleen siirtämällä V tänne toiselle puolelle saadaan, että PV on N kertaa jotain. No tuo jotain me tunnistetaan, että sen täytyy olla KBT, koska PV on N, KBT on ideaalikaasun yhtälö, ja se täytyy olla voimassa, koska me ideaalikaasua tarkastellaan. Ja tästä tunnistuksesta seuraa suoraan, että tuo keskimääräinen kineettinen energia koko kaasun kaikkien molekyylien yli laskettuna on 3/2 KBT. Ja tämä puolestaan on hyvin fundamentaali tulos, koska se osoittaa suoraan, että lämpötila T kirjaimellisesti mittaa molekyylin tai molekyylien keskimääräistä translaatioenergiaa siinä kaasussa. Ja huomakaa, että tämä keskimääräinen energia ei riipu mistään muusta suureesta, kuten molekyylimassasta tai vastaavasti. 3/2 KBT on pelkästään luonnonvakio, ja sitä kertoo lämpötila. Ja kun sijoitetaan tämä lauseke vielä tuonne, niin saadaan, että tämän nopeuden neliöllisen keskiarvon olevan 4/3 KBT per m, eli se on verrannollinen lämpötilaan, kääntäen verrannollinen massaan tai niiden neliöjuuriin. Eli mitä suurempi lämpötila, sitä suuremmat nopeudet on. Mitä suurempi massa toisaalta, niin sitä pienemmät nopeudet siinä kaasussa molekyyleillä keskimäärin on. Eli näillä yllättävänkin yksinkertaisilla laskuilla me saatiin tulokset makroskooppisille termodynaamiselle suureille paine ja lämpötila pelkästään käyttäen mikroskooppisia suureita molekyylien massaa, niiden nopeuksia, keskimääräistä kineettistä energiaa.